the thigh, haroo, haroo. Hallanderoo, the sweet a thigh, haroo, haroo. Hallanderoo, the sweet a thigh, a stick in the hand, a drop in the eye. A doleful damsel, I did cry. Johnny, I hardly knew ya. Vielä 10 sekuntia erää jäljellä. Siitä tulee kun Niskakankaalle vielä paikkaa. Tulee ja Niskakangas iskee maali! 39-53 pieni. Ja Kosta. Ja siihen päästään pelaamaan. Ja mä Antoni Kutti. Aivan. Kuinka kauan tuolla Juujärvi nyt kehtaa rämöä kiusata?